Minä kun uskoin, että duo lähtee uuteen nousuun. Nyt meidät vedetään viemäristä alas kaiken muun jätteen mukaan. Mä vielä markkinoin tätä kampanjaa auttamalla sitä rauvaa sen vessapaperin kanssa. Hei, entäs jos asiakkaiden oli pakko ostaa sitä vessapaperia saadakseen meidän sinkun? Sitten olisi mennyt suoraan sinne musiikkiosastolle. No, mutta sähän itse sanoit, että siellä musiikkiosastolla ei ollut levyä. Asiakkaiden oli siis pakko ostaa vessapaperia saadakseen parivaljakon. Hei, meitä fanitetaan vielä. Hei, saiskos nimmari? Mitä mä sanon? Joo. Mihin se laitetaan? Vaikka tähän. No mä kynnäytän. Noniin. Jaha. Mä nimittäin aion siisti arsenitolla. Minkä? Hei kännykät esi, kohta me saadaan livematskuu laulasta lastenhakkaajasta. Hei nyt te lähdette jätkät vetää siitä tai tulee kyllä niin. Moro! Tänään me tehdään Nikonkaan semmosen videon. Ei oo, nyt zoomaa vähän. Tänään me tehdään semmonen, että mennään 5 tapaa juo ES. Ensimmäinen, vitominen juo. Tapa 2. Kolme. Tapa 3. Juokse. Tapa 4. Täällä ES maa. Ei. Tapa 4. Ei oo vittu rahaa. Joo, ei. Joo, nopeasti ES. Ja tapa 5. Palkkaus. Noin. No me voidaan todistaa tää ees. Näkyy vähän huonosti vähän väärinpäin. Niin, tässä on sitä ees, no ei valehella. Ja... Kyllä. Jatketaan video. Haistetaan se. On kyllä makia tulos. Että noin, tässä on Ika ja Jaana. Ja se video loppuu. Moi! Vittu, ei vielä. Moi! Mitä vittua sikapani kettua? Mitä vittua sikapani kettua? Mitä vittua sikapani kettua? Vaikka... Ei, mä kuulen. No hoitaa sitä. Ota kuva. Ota kuva. Julkisella paikalla ei ole. On. Ei oo. Ovat ihmis. Se on laittu.
karkuun. Oho, se sen kaveri vastaa. Vitsi mä tiimin, kun mä alustan. Ei oo mun kaveri. Oi vitsi, unohtitko Kuulitko? Kuulitko kotiin? Unohtitko? Kyllä mä osaan sen. Mä tiedän tän paikan nimeä. Ei vaan se vasta toi vastasi. Meni tänne pulkan taakse ja